Hei Elsa! Ihana olla täällä. Hei, toiko sä heti tämmösen? Se toi heti ipan. Hei. Hei. Ciao. Ciao. Onko sinä eilen lukenut Saaristo lapsia? Kiitos. En. Sitä kirjaa Astrid Lindgreni. En. Mutta sä oot ihan kuin se Pampula, jolla on semmonen iso koira. Sen nimi on Pampula. Mikä vuosi mä oon tutustuttu? 96. Niin. Viimeiset 26 vuotta. Niin. No niin, nyt rupeaa heti itkeä. Niin, Saana 34. Olen aina kokenut olevani kovin pienirintainen, vaikka niin ei ehkä olekaan. Olen ollut hyvin erikokoinen eri elämäni vaiheissa. Painaessani enemmän koin ahdistusta siitä, että rintanikin olivat niin suuret. Painaessani vähemmän koin pahaa mieltä pienistä rinnoistani. Olen ollut aikaisemmin hyvin epävarma omasta naiseudestani. Minua on kiusattu koulussa ja olen elänyt yhden väkivaltaa sisältäneen parisuhteen. Kun sain lapsen ja aloin imettämään, ymmärsin, että rinnoilla on tehtävä, jota ne pystyvät toteuttamaan. Tutkin rinnan anatomiaa ja tajusin, miten hieno mekanismi sen sisällä on. Nykyään on ihanaa, miten vapautunut olo minulla on omassa kehossani ja sen suhteen, miltä se näyttää. Niin tämä on musta tosi kiinnostavaa, koska tässä on, niinku, tässä on just sanottu se, että ymmärsin, että rinnoilla on tehtävä, jota ne pystyy toteuttaa, niin heti sille tulee ikään kuin valta, koska se, hän, joka on toimija, ja jos jollain asialla on niin kuin tehtävä, niin sille tulee niin kuin merkitystä, ja sitten myöskin niin kuin, se ei ole enää objekti. Et silloin, kun jo on katseen kohteena, ja jos ajattelee omia rintoja, objekteina tai mitä tahansa, omaa itseään tai omaa kehoaan tai mitään, niin silloin se valta on itsensä ulkopuolella, koska me ei voida ikinä päättää niin kuin toisten puolesta, kuinka meitä katsotaan ja onko se katse hyväksy vai ei. Mutta silloin, kun me ollaan itse toimijoita ja me koetaan, että meillä itsellämme on niin kuin oman toimijuuden kautta vaikutusvalta asioihin, niin se valta säilyy meillä. Mua kiinnostaa valta ihan hirveästi tällä hetkellä. Missä niin kuin omassa työssäni ja omassa minuudessani, missä mulla on valta. Musta se on tosi kiinnostava kysymys tässä tekstissä. Se on vaan niin kuin näkyvä asia. Joo. Mä luen tämän loppuun. Lue. Itsestäni tuntui aiemmin vaikealta koskea rintoihini, kun en ollut itse hyväksynyt niitä. Toivon, että minulla olisi ollut joku, jonka puoleen kääntyä, kun olin nuori, epävarma ja kehitysmullistuksen keskellä. Jos joskus saan tyttären, toisen ajatus, pidän huolta, että hän saa kokea kaiken eri tavalla. Niin, sehän on toinen asia, mikä tästä tekstistä tulee vahvasti läpi, että se puhuu siinä, niin kuin äidistä, joka oli aina laihdutuskuurilla, vaikka se oli aika hoikka. Että vanhempina meillä on myös aika paljon valtaa siihen, että miten me opetetaan meidän lapset katsomaan itseään ja kokemaan itsensä. Varmaan nyt jos rinnoista puhutaan, niin varsinkin miten me niinku naiset ja tytöt opetetaan, miten me yhteiskunnassa opetetaan ne, mutta myös sitten varsinkin vanhempina tai vaikka isosisaruksina. Mä aina sanon mun pojalle kanssa, että ymmärrä, että kun sä oot isoveli sun pikkusiskolle, että sulla on tosi paljon valtaa. Että sä voit isovelinä opettaa, että sun pikkusisko on tosi makea tyyppi. Tai sit sä voit opettaa sille, että sille saa puhua rumasti ja sitä voi, että tunnista sun valta, niin kuin meidän pitää vanhempinakin tunnistaa meidän valta meidän lapsiin. Koska eihän me yksin niin kuin jonain ydinperheenä niin kuin olla tässä maailmassa. Eikä kasvateta lapsia, vaan niin kuin, kyllähän se koko ympäröivä yhteiskunta ja yhteisö tai useat eri yhteisöt
kasvattaa meidän lapsia, niin sitten myös mikä tässä tekstissä heijastuu, kun se puhuu siitä täällä siitä, että ne valtaosa tässä länsimaisesta kuvastosta on niin kuin miesten, tissit on miesten miellyttämistä varten ja meidät on ympäröity kehojen kuvilla, jotka ei ole todellisia ja nuorenaan tajunnut, että nämä kuvien mallit, niin nehän on aika lailla poikkeuksetta tosi nuoria ja tietenkin niin kuin hyvin, hyvin normatiivisia vielä niin kuin se kuvasto, mitä meille syötetään, niin se on kyllä iso asia. Me ei juhlita ikääntymistä tässä kulttuurissa. Meidän yksi kollega, tuttu nainen, näyttelijä, sanoi, että hän ihaili kauhean pitkään niin kuin vielä teini-ikäisenäkin, niin ihaili roikkuvia rintoja sen takia, että heillä oli niin kuin monisukupolvinen perheyhteisö ja he kävi paljon yhdessä saunassa. Ja sekä hänen isoisoäitinsä että isoäitinsä, äitinsä oli siellä samaan aikaan ja kaikki rinnat roikkui ja isoäiti ja isoäiti nosti niitä niin kuin tälleen suunnilleen olkapäille, kun ne pesi sieltä alta. Ja hänellä oli semmoinen käsitys siitä niin kuin naisen kehosta, että toi on se, mihin tähdätään. Wow. Kun ne oli niin kuin sinut, ne oli niin reteitä ja silloin kun on pitkät tissit, on pitkä elämä. Mä voin lukea tämän seuraavan. Joo. Jenni 47. Ennen sairastumistani rintasyöpään en ajatellut rintojani mitenkään erityisesti, eikä niitä juuri tullut itse tutkittua. Onneksi sentään gynekologini tutki ne säännöllisesti. Oli silti shokki kuulla 31-vuotiaana, että toinen rinta on poistettava kokonaan, jotta syöpä saadaan pois. Siitä lähtien olen elänyt varaosan kanssa, enkä ole kokenut olevani enemmän tai vähemmän nainen sen takia. Olen ylpeä jäljellä olevasta rinnastani ja siitä, että maitoa on riittänyt ensin vauvalle, sitten taaperolle ja nyt jo kohta 3-vuotiaalle lapselleni. Lapsi ottaa maitoa maitotissistä. Se toinen eli proteesi on päivätissi. Se pestään illalla ja laitetaan kylpyhuoneen hyllylle nukkumaan. Olen miesvaltaisella alalla. Työvaatteet tulevat työnantajan puolesta ja ne ovat kaikille sukupuolille samat. Ihanaa, kun tässä on tämä kaikille sukupuolille. Inhoan sanaa mutkaton, mutta minulle rinnat ovat luonnollinen osa kroppaa. En ole koskaan ajatellut rintoja minään ihmeellisenä juttuna. Rinnat olivat vain siinä. Välillä ne tuntuivat vähän liian isoilta ja välillä olivat vähän tiellä. Olin syövän takia 9 kuukautta sairaslomalla. Rinnan poiston jälkeen minulla oli kipuja enkä olisi halunnut katsoa miltä rintakehäni näyttää. Leikkaushaavan kanssa oli alkuun ongelmia, eikä arpi ole kovin kaunis. Pahinta olivat sytostaattihoidot, joiden aikana itkin miehelleni, etten halua, että minulla on syöpä. Oi. Ensimmäiset tatuointini olivat sädehoidon kohdistuspisteet. Mutta nyt kun jälkeenpäin katsoo, se oli lyhyt aika elämässä. Välillä proteesi ärsyttää. Minulla on tarraproteesi, mutta se ei pysy paikoillaan kunnolla. Vaelluksella laitan proteesin taskulliseen rintaliiviin, niin sitä ei tarvitse päivittäin pestä. Imetysaikana on ollut todella haasteellista löytää taskullisia imetysliivejä. Mm-hmm. Niin varmasti. Mm-hmm. Olen mielettömän ylpeä siitä, että olen imettänyt yhdellä rinnalla lastani näin pitkään. Imetys lähti hyvin käyntiin, vaikka alkuun tuntui, imetys lähti hyvin käyntiin, vaikka alkuun tuntui, ettei maito nousi. Olin ajatellut, etten ota imetyksestä paineita, mutta synnytyssairaalasta kotiutumisen jälkeen imetyksestä tulikin henkilökohtaisesti todella tärkeä asia. Etsin tietoa ja söin maidon tuloa boostaavia herkkuja. Neulan terveydenhoitaja sanoi minulle, että yhdellä rinnallakin voi imettää ja hyvin siinä kävi. Voi, miten kiva. Maitotissi ja päivätissi. Päivätissi ja maitotissi ja vaellustissi ja taskullinen rintaliivi ja eteenpäin mennään hienosti yhdelläkin tissillä. Ja jotenkin merkityksellinen tämä viimeinen neutraali lause, että neuvolan terveydenhoitaja sanoi minulle, että yhdellä rinnallakin voi imettää. Ja hyvin siinä kävi. Mm. Niin se mulle nyt jää viimeiseksi tässä ja ehkä hän on sen tarkoittanutkin, että sillä on hirveästi väliä, miten tuolla sit niinku rakenteissa suhtaudutaan just niin, tämmöiseen, niin. Että tämä
nyt mä tässä kohti kippistän neuvolan terveydenhoitajalle, joo, joka tässä, joo, kohti sanoi, että yhdelläkin tissillä voi imettää. Itse asiassa tuolla tulee nyt jotain mieleen. Tämä on hyvä tauko. Pidetään tauko, joo, tässä kohti. Niin. Kaa mitään, mikä se on osa laasana? No, se on tietenkin... En mä kerro sitä ehkä. Ai. Muiden kommentit eivät ole koskaan vaikuttaneet negatiivisesti siihen, mitä olen rinnoistani ajatellut. Olen aina ollut tyytyväinen niihin. Myös äitini on suhtautunut omiin rintoihinsa terveellä itsetunnolla. Kehut ovat tietysti tuntuneet hyviltä. Tämähän on niin kuin toinen kerta, kun tässä toistuu niin kuin se, että miten äiti on suhtautunut omaan kehoonsa. On jotenkin heijastunut siihen, miten tytär suhtautuu omaansa. Itse tästä täytyy kyllä tyttären äitinä niin kuin muistaa tämä. Joo. Olisi tärkeää, että me ihmiset ymmärtäisimme, että rintoja on yhtä monenlaisia kuin ihmisiäkin. Rinnat ovat moninaisia, niillä on biologinen tehtävä ja mihin kaikkeen ne pystyvätkään. Et myös tilanteisiin mennään silleen niin kuin tissit edellä. Että niin kuin koosta ja muodosta ja mistä ikinä niin kuin riippumatta, mutta kun ne on semmoinen niin kuin osa sitä kehoa, niin se niiden hyväksyminen niin kuin kaikenlaisena on jotenkin eturintamassa suhteessa siihen niin kuin itsensä hyväksymiseen. Mikä se semmoinen täydellinen rinta on? Että eihän sen tarvitse millään tavalla liittyä jonkun täydellisen rinnan niin kuin mihinkään kuvastoon, mitä jossakin muotilehdissä tai naisten lehdissä tai missä ikinä, mihin tällä kuvastolla nyt varmaankin viitataan, niin näkyy. Täydelliset rinnathan voi just olla ne, mitä sä aikaisemmin sanoit, niistä, jotka heitetään olan yli ja jotka on jotenkin niin kuin pitkän elämän ja iän tuotos. Ja sitten mä mietin myös tätä rintasyöpäasiaa, että jossain tilanteessa täydellinen rinta on myös se, jonka voi leikata pois ja selviytyy. Niin. Ne voi nähdä. Sehän niissä on hienoa. Ne voi nähdä myös itse. Ja ne on siinä kertomassa siitä elämästä, mitä sä oot elänyt. Se on totta. Niin. Tissit tarinankertojina. Joo. Mä jäin miettimään sitä kysymystä, mitä sä esitit tossa, että jos ei koskaan tule imettäneeksi lasta, niin että et jos se tavallaan sillä tavalla se niin kuin meidän niin kuin nisäkäslajin tehtävä imettävänä eläimenä ei toteudu, niin kuinka me sitten niin kuin ajatellaan rintojen tehtävä, mutta en mä tiedä, niin. Ehkä se valta ja toimijuus on myös jotenkin siinä omassa ajattelussa, eikä jotenkin niin kuin välttämättä pelkästään niin kuin konkreettisesti jonkun tehtävän suorittamisessa. Haluatko sä lukea vai lueeks mä? No sä voit lukea, mä kuuntelen. Amanda 53. Sukupuoli-identiteetti on sillä tavoin jännittävä asia, että se lähtee vahvistumaan, kun sitä saa elää konkreettisesti todeksi, ilman piilottelua tai salailua. Onpa kaunis lause. Sanon vielä uudestaan. Sukupuoli-identiteetti on sillä tavoin jännittävä asia, että se lähtee vahvistumaan, kun sitä saa elää konkreettisesti todeksi, ilman piilottelua tai salailua. Alun perin olin rakentanut naiseuden ideaalikuvaani median luomien kuvastojen kautta
jälleen tämä median luomat kuvastot. Voi vitsi, miten paljon on valtaa median luomalla kuvastolla. Rinnat ovat olleet viimeinen osa minussa, jonka kautta minusta tuli kokonainen nainen. Vaikka olin elänyt naisena vuosia, minulla oli naisen juridinen sukupuoli ja hormonikorvaushoidot. En kokenut itseäni täysin naiseksi ennen kuin rinnat tulivat. Olen saanut ne kuin lahjaksi. Ne ovat kuin satu, joka tuli todeksi. Olen kokenut omien rintojeni koskemisen ja katsomisen ihanana asiana. Se on kehoni naisellisin kohta. Rinnat ja nännit ovat kehoni erogeenisin, kaikista tuntoherkin alue. Mitään muuta kehoni kohtaa koskemalla ei pääse niin nopeaa väylää minun sisälleni. Ihana tarina. Tämä on jotenkin myös tämmöinen todella rintoja juhliva tarina. Heidi 61. Muutokset kehossa olivat harmittoman tuntuisia. Toinen rintani kasvoi ja rintaliivi alkoi hankaamaan. Ajattelin, ettei sellaisen asian kanssa voi mennä lääkäriin. Rintojen omatarkkailusta kuulin vasta, kun rintoja ei enää ollut. Jälkeenpäin ymmärrän, että kyllä minäkin tiesin, mitä kehossani tapahtuu, mutta en vain sanonut sitä kenellekään. Voiko sä vielä lukea? Joo. Syöpäni luokiteltiin parantumattomaksi. Aikaa annettiin 2 vuotta, koska syöpä oli levinnyt selkärankaan. Siitä on nyt yli 14 vuotta. Eläkkeelle minut laitettiin heti, koska ennuste oli niin huono. Se oli pahin paikka. Tunsin, että minua ei enää tarvita. Eläkepaperit tulivat kuukaudessa ja mieleni näki mustana kaiken. Olipa asialla kiire. En ollut aikaisemmin kiinnittänyt huomiota ulkonäköni, mutta pahimman vaiheen jälkeen olen alkanut meikkaamaan. Minulla on halu nauttia ja tuoda itselleni hyvää mieltä. Tulee ilmettä, kun laittaa kulmakarvat. Kotona en pue proteeseja ja välillä tuntuukin, että ne ovat enemmän muita varten. Proteesi päällä vaatteet kyllä istuvat paremmin ja ryhtini on suorempi. Ei tule niskahartiakipuja. Saan hakea 1,5 vuoden välein uudet proteesit. Joka kerta mietin, mitä hän kokoa nyt ottaisin. Mukana on leikittelyä ja mahdollisuuksien sävy. Minulla on varatissit, yhdet isommat juhlamekkojen kanssa. Proteesit ovat lisämauste elämään. Sanoisin kaikille, että opi tuntemaan oma kehosi ja omat möhkyläsi. Iän myötä rinta ja kudos muuttuu hyvinkin paljon. Ole perillä siitä, millaiset muutokset rinnoissa ovat normaaleja. Mari 41. Rintani kasvoivat suuriksi ollessani hyvin nuori, 5. luokalla. Eli 11-vuotiaana. Olin hämmentynyt ja vihasin niiden tuomaa huomiota. Peittelin ylävartaloani ja kuljin kyyryssä, hartiat lysyssä. Tuntui, että rintojen tuoma naisellisuuden pehmeys ei ollut minun juttuni. Olin urheilullinen, mutta rintani eivät pienentyneet vaikka kuinka treenasin. Olen juossut maratoneja ylläni 2 tiukkaa urheilupaitaa, jotta rinnat pysyisivät paikallaan. Muutama vuosi sitten kävin rintojen pienennysleikkauksessa. Leikkauksen jälkeen rintojen painon takia jumissa olleet selkä, hartiat ja lantio alkoivat rentoutumaan. Olo oli helpottunut, fyysiset kivut lakkasivat ja vapauduin pukeutumaan eri tavalla kuin ennen. Uuden vauvan imetyksen onnistuminen jännitti leikkauksen jälkeen, mutta kaikki sujui hyvin. Vanhin tyttäreni on nyt 13-vuotias ja haluaisin helpottaa tätä hämmentävää aikaa hänelle. En koskaan arvostele itseäni tai kehoani tyttäreni edessä. Tässä on taas tämä sama asia. Niin on. Joo. On todella sääli, miten paljon olen aiemmin inhonnut itseäni rintojeni takia. Meidän naisten tulisi ottaa rinnat omiksemme. Nyt tuntuu, että muut määrittelevät niitä liikaa, ikään kuin ne olisivat naisesta itsestään irrallaan olevat objektit. Just niin. Mm.
Mä olin siis, kun tässä sanottiin, että on niin 11-vuotiaana viidennellä, niin alkoi kasvaa rinnat ja että oli tosi hämmentynyt, niin mulla on se sama kokemus. Mä olin mun mielestä, mun muistikuvani mukaan meidän luokan tytöistä ensimmäinen, jolla alkoi kasvaa rinnat. Ja mä oon kuullut paljon niitäkin tarinoita, joissa niin se on ollut tosi makea juttu. Että on niitäkin. Mutta meidän luokalla jostain syystä niin kuin, mä en kokenut sitä miellyttäväksi. Sitten mä muistan, että meidän luokalla oli poikia, jotka hämmentyi siitä ja kommentoi tosi rumasti mulle sitä asiaa. Ja silloin oli aika pitkäkestoiset vaikutukset, eikä mitkään hyvät vaikutukset. Mutta silloin ollaan eletty niin kuin 90-luvun alkua, niin nyt kyllä toivon, että aika olisi muuttunut. Että nykyään 11-vuotiaat pojat ei kommentoisi luokkakavereidensa tyttöjen niin kuin vartaloissa tapahtuvia muutoksia. Että jotenkin kaikki keskustelu, mitä tänä päivänä ollaan käyty ja nämä vallankumoukset ja kehopositiiviset pyrkimykset ja keskustelut ja asenteet, että ne näkyisi siinä. No. Viimeinen. Haluatko lukea? No mä voin lukea. Saija 41. Suhteeni rintoihini on aina ollut jotenkin mutkaton. Ainakin mutkattomampi kuin suhteeni itseeni muutoin. Nuorena pidin rintojani ihan kohtuullisina, vaikkakin nännien alue tuntui jotenkin liian suurelta ja muoto liian terävältä. Olisin myös halunnut rintojeni olevan suuremmat. Seurasin music-televisionia ja viidekuvastoa, jossa ihailtiin suuria rintoja. Siis Christ, kun tämä tulee tämä kuvasto näistä kaikista tarinoista. Mä en ollut ajatellut etukäteen tai aikaisemmin, että tämä on näin valtavan iso asia, mutta tämä nyt selvästi sitten on. Toivon jokaiselle, etenkin nuorelle, tukea ja kannustusta siihen, että omat rinnat ovat juuri hyvät. Ne ovat sinun ja tekevät ihmeellisiä asioita sinun ehdoillasi. Mm. Tässä on aika paljon positiivista puhetta niistä kisseistä. Että ne eivät ole enää ihan yhtä kiinteät tai terhakat kuin ennen, mutta ihan hyvät ja kauniit. Mm. Käytännöllinen ja sitten semmoinen itseään arvostava ja kunnioittava ajatus siitä, että mä pidän itsestäni huolta. Se ei ole mun mielestä edes pelkästään se, että tunnistaisi rintasyövää ajoissa, vaan ylipäätään, että sä teet itsellesi jotain niin konkreettista niin kuin pitääksesi itsestäsi huolta, niin tää musta tuntuu, että saattaisi myös lisätä sitä itsestään niin kuin tykkäämistä. Joo, kyllä. Ainahan se menee. Tämä on niinku yksi hyvä tapa, mutta kaikki, miten me opitaan hoivaamaan itseämme, niin vaikuttaa myös kokonaisvaltaisemmin siihen omaan niinku itsekunnioitukseen ja itseensä, itsemyötätuntoon ja muuhunkin itsensä hoivaamiseen. Joo. Mm. Tähän olisi ehkä jopa hyvä lopettaa. Joo. Hei, good. Goodi. Good. Ihana loppu tää. Joo, sinun tekevät ihmeellisiä asioita. Ihan hirveän isoksi asiaksi nousi kyllä niin kuin toi niin kuin vanhemmuus siellä. Et miten paljon se niin kuin suhde omaan kehoon on niin kuin värittynyt sitä kautta, että minkälaisen mallin omat vanhemmat on antanut. Sitten se mua niin kuin hätkähdytti, että miten paljon tuossa puhuttiin median kuvastosta ja siitä vallasta. Ja sitten ehkä kolmas, mistä me puhuttiin paljon, on se, että kun väistämättä ympäristöllä on valtaa, varsinkin niin kuin sit aikuisilla suhteessa lapsiin ja just yhteiskunnalla ja yhteiskunnan arvoilla ja arvostuksilla ja sitten tällä median kuvastolla ja kaikella tällä on paljon valtaa, niin sitten siihen rinnalle olisi hyvä olla mahdollisimman kuitenkin omavaltainen itse, että pystyisi mahdollisimman paljon itse
käyttämään sitä valtaa, että miten mä itse ajattelen itsestäni ja miten mä koen itseni. Joo. Nämä oli ehkä sellaiset kolme asiaa, jotka mulla niinku ennen kaikkea tuli mieleen näistä. Tässä ainakin on esillä hyvin monen näköiset tissit. Hmm. Heippa Elsa, rakas ystävä. Oli ihanaa nähdä sinua ja viettää yhdessä tämä päivä. Hmm. Ihana kukku. Ihana kukku. Ja ihana Tuukka, joka viemään mua. Viemään mua nyt takas mantereelle. Oli tosi kivaa. Niin oli. Elsa, tiedätkö mikä on mun mielestä tärkeintä? Nyt kun mä mietin tätä kaikkea. Myös tota mitä tuossa äsken puhuttiin. Niin. Luettiin. Tiedätkö mikä on tärkeintä? Joo. Et yhdessä eikä yksin. Kiitos.